Seuraavaksi heikoin lenkki. Tutteli, puurot ja vellit. Pienille kansalaisille hyvää Suomesta. Myövempikin uudet talvimaut, Grand Roulet ja Manteli Amaretto, nyt R-kioskeissa. Kun lapsena on saanut niitä onnistumisen elämyksiä, niin kyllä se sitä kautta on tullut intohimo siihen puuhun. Se onnistumisen riemu, se tulee siitä oivalluksesta, että kun sä oivallat jonkun asian ja siinä odotellessa, nyt mä sen keksin, että näin se tulee. Ja kun sä oivallat sen vielä sillä tavalla, että se hyödyntää sun työn tekemistä ja että siitä lopputuloksesta tulee paras mahdollinen. Silloin kun mä näen sen hymy mun asiakkaat kasvoilla, niin se on se juttu. Se on mulle niin paljon. Tunteella ja taidolla tehdään myös hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Pauligin. Nyt City Marketista kahden Lumene ihonhoitotuotteen ostajalle. Oman valinnan mukainen Lumenen Classic huulipuna kaupan päälle. City Market. Seija, mikä on henkilökohtainen matkakortti ja mikä taas haltijakohtainen? Henkilökohtainen on ihmiselle ikioma. Haltijakohtainen kortti on monen käytettävissä. Kyllä. Matkakortti. Yksi kortti. Kaikki matkat. Omakotimessut ja Suomen suurimmat tonttimarkkinat. Tulevana viikonloppuna Vantaalla Myyrmäki-hallissa. Aukioloajat Helsingin Sanomista. Nämä 8 kilpailijaa.